Morjesta! Aloitellaan tämänkertainen jakso vaihteeksi autosta. Ollaan tässä menossa hakemaan yhtä kolariautoa vähän niin kuin osien luovuttajaksi tuohon yhteen projektiin. Ja tällä kertaa siitä ihmeellinen vielä, ettei tarvii ihan puolen Suomen halki ajaa sitä hakemaan. Ja sellainen ennakkotietokin vielä on, että auto olisi ihan ajokuntoinen. Mut lähdetään katsoa, minkälainen sieltä löytyy. Joo, aletaan olla perillä. Tässä käytiin syömässä Suomen parhaassa kebappilassa. Ei kylläkään apua. Kääntyy se siitäkin. Prunttaat vaan. Ylläpä se aurinko paistelee kirkkaasti. Joo, niin tosiaan ollaan perillä. Kohta pitäisi auton tuossa jopa jo näkyäkin. Niin päästään ihmettelemään, minkälainen littana sieltä löytyy. Sellainen GTO. Sehän näyttää tästä ihan varsin hyvältä. Otetaanpa se pois tuosta penkasta. Sehän kuulostaa jyhkeeltä. Siistiä, tää on vielä se MR-erikoismalli, mutta niin on täällä pientä ryppyäkin matkan varrella tullu. Eli täällä on kattoa myöten on kaikki läjässä ja ovi on aivan banaani ja helma voi sanoa, että on tuhoutunut aivan täysin ja keskikonsolia myöten todennäköisesti on kaikki läjässä, että koppa on sinällään varmasti aika lailla hyödytön. Ja tuulilasikin on harmillisesti tuosta antanut periksi. Mutta eiköhän sitä tekniikka saada tuohon meidän valmiiksi, mikä meillä löytyy pihasta. Vastaava auto juurikin ostettu aikoinaan ilman moottoria puolestaan, niin siitä saadaan kyllä hyvin tekniikka siihen. Hurjan tällin se on saanut tuohon oveen. Ei se ihan tämmönenkään auto niin herkästi anna periksi. Tästäkin on jonkun verran jo keretty helmaa repiä suoraksi. Mutta nyt se nyt näyttää kyllä ihan kuin sitä olisi ammuttu jollain panssarintorjunta-aseella. Nyt se on käynyt siinä itsensä lämpimäksi. Pyörii ihan nätisti, eikä siinä muuta kuin lähteä kohta puoliin luikuttelemaan kohti kotia. Tankilla pitää käydä. Tuo ei ole lunta, mikä tuossa penkin vieressä on, sen valkoista muovia. Ainakin pikkuruudusta näyttää niin lumelle. Että. Mutta niin, kaikin puolin näyttää hyvältä. Ei siinä muuta kuin lähdetään kohti kotia ajelemaan. Entä sitä onneksi on kuin 35 kilsaa kotiin. Luulis se nyt sen menevän. Ei kun tien päälle.
vähän pehmikettä ja lämmikettä penkille, kun pikkusen jäässä tuo penkki, kun satanut koko talven lumeet sinne sisään. No ei niitä nyt saa pitää yrittää nojuta se. Sieä saat sitten kohta vettää tuon liinan jotenkin kireille tuonne toiselle puolelle. Semmonen GTO sieltä löyty. Oltiin eilen sen verran vasta hämärän aikaa tässä pihassa, että ei enää hyödyttänyt oikein kuvata mitään. Niin katsotaan nyt minkälainen peli sieltä löytyy. Kurkistetaan ekana vaikka konehuoneeseen. Elikkä sellainen, siellä on 3 litran tuplaturbo V6 poikittain ja 6-vaihteinen manuaaliaski perässä ja 4 vetojahan nämä on ja hirveän vähän tästä autosta itse asiassa tiedän, mutta kun tämmönen tuli nyt tarpeeseen tuossa, mulla löytyy tämmönen samanlainen, mutta siitä on joskus aikoinaan hajonnut moottori ennen kuin mä sen ostin, niin mä ostin sen ilman moottoria, niin tästä saa periaatteessa nyt täydellisen tekniikan ja loppuauto jäi sitten ihan purkukäyttöön. Et jos GTO-omistajia on linjoilla, niin osia nyt löytyy. Ja niin tosiaan tekniikasta en juurikaan tiedä. Tämä auto on alun perin minun itseni maahan tuoma hyvälle tuttavalle ja sitten muutaman kiertolaisvuoden jälkeen niin sitten nyt se sitten päätyi tuohon naapurikylälle ja sitten tuli toi pikkunen, no ei niin kovin pienikään, niin kylkiruttu tuonne ja nyt se sitten käytännössä koppa on ihan käyttökelvoton, että sillä ei enää paljon, ei enää niin kuin oikomiskustannukset ei enää niin kuin vastaa sitten todellista käyttöarvoa, että helpompi on lähteä sitten käyttämään tekniikka uuteen koppaan. Mutta niin näköjään K-Sportin alusta on jossain vaiheessa tullut, tai ainakin yläpäitten perusteella oranssia näyttäisi olevan, niin on ja mishimoton syyläri on vaihdettu jossain kohtaa ja ainakin ylävesiletku, alavesiletkua tästä ei näe ja jotain on maalailtu ja semmoista. Vaparifiltteri on alkuperäinen paneelifiltterin koppa on tuohon jätetty, mutta vapaa-irtaudussuodatin on vaihdettu ja 18 tuumaset jotkut Mitsun keskiöllä olevat vanteet. En tiedä, onko noin Evon vanteet vai muistaakseni jossain oli niistä maininta, että ne olisi Evon, mutta niin, konehuoneessa ei sen ihmeempää ihmettelyä ole. No sitten muuta autoa. Eli tää oli silloin Suomeen tullessa, niin tää oli aivan huippukuntoinen auto. Ihan muutamia pieniä lakkavikoja, kiveiskuja silloin oli. No ne on nyt vähän suurentunut, konepellistä puuttuu aika paljon lakkaa. Ja oliko täällä peräpäässä jossain myös jotakin. Sitten sieltä löytyy joku japsiputkisto. Ihan mukavan kuuluiset moureet äänet ja
MR-merkistä on hävinnyt. Pari sakaraa ei ole enää kuin IR. Ja sitten täällä on tämä kylkivaurio. Jos en nyt ihan väärin muista tai ole informoitu, niin on menty aika vauhikkaasti puuta päin. Sitä on jo joku yrittänyt vähän oikoakin ja väjellä tuota kylkeä ulos, mutta kyllä se niin voimakas energinen tärsky on ollut, että kyllä mä oon ainakin sitä mieltä, että kopasta on ihan turha lähteä nykyisillä työn hinnoilla ainakaan tekemään. Että kellä tietysti vehkeet ja robotit ja muut on, niin voisi ehkä kannattaakin, mutta en tässä tapauksessa siihen ainakaan itse usko. Kuvasta on hirmu vaikea saada sitä näkyviin, kuinka paljon se on vino tuo koppa, mutta kyllä se ratti oli jossain 15 asteen kulmassa, kun ajoin autoa tänne, niin kuin varmaan videosta näkyy. Ehkä ei kuulunut, mutta niin se on kyllä ihan hurjan vääntynyt. Samoin tuosta tuulilasista nyt pystyy vähän katsomaan, että sekin on hajonnut tollesti, säröitynyt tuonne alas pitkän matkaa. Ja mitä ohjaamosta nyt on huomioitavaa, niin täältä näkee selvästi esimerkiksi, että koko keskikonsoli on lähtenyt liikkeelle. Täällä ei mikään sauma kohtaa enää, että se on koko kardaanitunneli on painunut tuonne sivulle päin. Sitten tietysti penkki on ihan menettänyt muotonsa, siinä ei ole edes runko on antanut täysin periksi ja se on tommonen mykkyrä vaan. Ja samoin takapenkki on noussut tuolta pystyyn ja että kyllä törmäys on ollut aika voimakas. Täällä on jotain auton papereita. Hihnanvaihto. Katalysaattoriasennus. Oho. Katsastuslappu ja rekisteriotteita. Öljyvaihto, peräöljyt kaikki. Joo, hyvä, nekin on vaihdettu. Jotain pikkukuitteja. Huoltokirjajuttuja. Jarrusatulat, levyt, palat, nesteet, OEM. 1800 euroa. Oho. Joo. Ja Magnaflow jalometallikatti. Täällä onkin vähän enemmän tietoa. Jaa. Etanolimuutos. 680 suuttimet, downpipe. Virtaavampi custom-mallia. Valpro, iso etanoliyhteisöpä pumppu. Flässätty 99 EQ. PLX-laivasta lampita, mishimoton jäähdytin putket. Magnaflown katti. K-Sportin GT Pro coiloverit. Putkista 3-tuuma. Downpipe 3-tuumainen, 4-tuumainen loppuvaimeni. Turboruuvi, vapaavirtaussuodatin, dumppi, shortshift-kitti, häly. 18-tuumaiset vanteet, jotka Evo Lancerista. Olisiko malli IX? Joo. No onhan siinä jotakin. Mut sinällään toi nyt on aika hauska toi etanolimuutos, että mä ajoin kyllä ihan raakalla bensalla 98 tänne, että nyt et. No on se ainakin kakkua saanut, siitä se ei ole jäänyt kiinni. En tiedä sitten muuten, toivottavasti nyt ei ole aiheuttanut mitään vaurioita. Sitten on katsastuslappuja. Öljyvaihtoa. Polttoainesuodattimen vaihto ja katsastuslappu. No, olihan siellä nyt jotain infoa autosta. Ja sitten näkyy joku fokaali erillissarja oleva. Ainakin diskantit. Mut semmonen peli.
ei kai siinä. Kunhan päästään tässä tarkemmin tutkimaan ja ruvetaan sitten tekemään tekniikkasväppiä siihen toiseen autoon, niin kuvaillaan sitten lisää. Siihen asti moi!